onko se Juhana Vartiainen? Pitäisikö ympäristölle haitallisen teollisuuden tukemisesta luopua kokonaan? Nyt puhutaan siis esimerkiksi yritystuista. No, mun mielestä erillisiä yritystukia ei tarvittaisi, vaikka ei mitään ilmastokriisiäkään olisi. Että mä olisin poistanut ne jo vaan kansantaloudellisen tehokkuuden nimissä, mutta onhan se outoa, jos erityisesti ympäristölle haitallista toimintaa sitten nimenomaan vielä tuetaan yli sen, mikä olisi niin kuin normaali markkinatalouden lopputulos. Tässä mielessä musta vastaus ei ole kovin vaikea. Hyvä, kiitoksia selkeästä vastauksesta. SDP:n Miia-Petra Kumpula, paljonko ilmastonmuutoksen sopeutuminen saa maksaa? Oleellista on se, että kenelle se maksaa. Mä olen hyvin paljon samaa mieltä kuin rehtori avauspuheenvuorossaan, että tämä on yhteiskunnallinen muutos, joka täytyy hoitaa myös niin, että ei eriarvoisuus kasva. Meidän täytyy hoitaa ilmastonmuutos myös kestävän kehityksen sosiaalisen näkökulman kautta kestävästi. Ei niin, että köyhät köyhtyy ja tämä olisi jotain luksusta päästä sitten päästöttämään yhteiskuntaan. Eli se niin kuin maksu on yhteiskunnalle otettava, mutta oikeudenmukaisesti. Keskustan Kimmo Tiilikainen. Ministerikausi on pian takana, vai onko se jo takana? Vähän riippuu, että miten haluamme teknisesti ajatella. Mikä asia jäi tekemättä ympäristö- ja energiaministeriltä? No ei kyllä paljon jäänyt tekemättä. Ei se ihan takana ole. Nimittäin tänään hallitus, vaikka toimitusministeriönä mennäänkin, niin esimerkiksi vahvisti sen, että nyt tuo yliopistoindeksien leikkaus on historia. Se oli määräaikainen, määräaika on kulunut, tästä eteenpäin normaalisti hommat kasvaa. Eli tämmöisiä hyviä päätöksiä tässä pystyy vielä tekemään ihan toimitusmielessä. Kimmo Tiilikainen, kysymys kuuluu, että jäikö joku asia tekemättä? Onko valmis maailma? Ei ole valmis maailma, mutta olen hyvin tyytyväinen kaikesta siitä, mitä on saatu aikaan. Ja ehkä paras teko tässä loppuvaiheessa oli se, että aloitteestamme 8 puoluetta pystyi muodostamaan yhteisen kannan, minkälaista ilmastopolitiikkaa Suomi haluaa EU:n ajavan ja mihin olemme itse myös kansallisin toimin valmiit. Se on ennenkuulumatonta, mutta se tarvitaan tässä tilanteessa, koska meillä on niin iso ongelma, niin silloin tarvitaan poikkeuksellista yhteistyötä. No melkein valmiilta kuulostaa maailma nyt. Vihreiden Oras Tynkkynen. Tätä vihreiden kansanedustaja, eduskunnan nyt jättävä Antero Vartia sanoi Ylen haastattelussa viime viikolla näin. Jos olen jotain politiikassa oppinut, niin sen, että muutos ei synny politiikassa. Hän puhui nimenomaan ilmastonmuutoksesta. Miksi sinä päätit lähteä ikään kuin takaisin politiikkaan tämmöiseen hitaaseen ja toimimattomaan systeemiin? Muutokseen tarvitaan sekä politiikkaa että politiikan ulkopuolisia voimia. Useinhan paine tulee kansalaisliikkeeltä, julkisesta keskustelusta, tutkijoiltakin. Mutta jotta se muutos saadaan poliittisesti toteutettua, niin siellä eduskunnassa ja hallituksessa mielellään saisi olla sellaisia ihmisiä ja voimia, jotka kuuntelee niitä paineita. Ja sen takia nyt etenkin, kun Suomi ottaa EU-puheenjohtajuuden tämän vuoden toisella puoliskolla, niin nyt jos joskus on tärkeää, että siellä on ihmisiä, jotka tätä muutosta myös sitten on valmiita toteuttamaan. No niin, tervetuloa politiikkaan, se voisi sanoa takaisin. Ympäristöpolitiikan professori Janne Hukkinen Helsingin yliopistosta. Tässäkin salissa on puhuttu monta kertaa siitä, että ilmastopolitiikassa on usein näpertelyä ja sitten on niin sanottuja järeitä toimia. Ja jos oikein olen tutkijoilta ymmärtänyt, niin energiapolitiikka lasketaan järeisiin toimiin. Kuka ei kutsu sitä näpertelyksi? Mitkä on kiireisimpiä muutoksia, joita energiapolitiikassa pitäisi tehdä, jotta se olisi ilmastokestävää? No kyllä varmasti, siis energiapolitiikassa on tapahtunut sellainen iso murros maailmalla, että meillä tämmöinen esimerkiksi tuuli ja aurinko alkaa tulla. Ja niiden haaste on se, että ne vaihtelee ajassa huomattavasti enemmän kuin nämä perinteiset energiamuodot. Ja silloin meidän pitäisi kyllä kehittää aika nopeasti näitä älykkäitä energiajärjestelmiä, jotka siis ikään kuin pystyvät varastoimaan sitä energiaa, jota vaikka Suomessa on aurinkoa kesällä ja tuulta talvella ylemmäärin, niin se varastoidaan jonnekin, jotta sitä voidaan sitten kylminä kausina ja vähätuulisina kausina käyttää. Aurinko ja tuuli. No, olet puhunut aiemminkin siitä, että sääntely on tehokas ja hyvä keino ympäristön suojelemiseksi. Sääntely ei aina ole kaikkien mieleen ollut Pyroslavia Suomessa. Mitä haluaisit näiden poliitikkojen ensi töikseen eri parlamenteissa, EU:ssa ja Suomessa niin säätelevän? Anna jotakin esimerkkejä. Nyt säätelemään. Nyt säätelemään.
No minusta kiinnostavaa. Mennään ihan, ihan konkretiaan. Anna mielellään. Minusta on kiinnostavaa, että esimerkiksi autoista, nyt kun nämä sähköautot muut on tulossa, niin se on kiinnostavaa, että siinä keskustellaan, että pitäisikö kieltää polttomoottoriautot ja muuta semmoista. Tähän tuli joku, kai reagoi siihen, kun Ruotsissa poliitikko sanoi, että joo, että kielletään määräpäivään mennessä polttomoottoriautot, niin Suomessa poliitikko sanoi, että ei kun meillä on niin pitkät etäisyydet. Ja mä rupesin heti syynäämään Suomen ja Ruotsin karttaa rinnakkain, että missä se on se etäisyysero. Sehän on silleen, että meillä tässä asiassa ei oikein ymmärretä sitä sanotaan niin kuin hienosti kontekstuaalisuutta, että suurin osa meidän matkoista, 2% on semmoisia muutama kilsan matkoja, ei siihen mitään tämmöisiä valtavia dieselkoneita tarvita. Ja silloin mä heittelen sellaiset, että miksei Helsingin niemellä kielletä yksityisautoilua esimerkiksi. Se on sääntelyä. Mutta hyvä sääntely menee aina sille, että annetaan tilalle joku hyvä järkevä vaihtoehto. Ja tässä yksi mahdollisuus on se, että Helsingissä ryhdytään kehittämään jotain robottiautotekniikkaa, niin että se on se vaihtoehto. Niitä on joka puolella niitä robottiautoja. Se vaan tilataan kännykällä. Tai sitten on joku kaupunki, meillä on nyt näitä kaupunkipolkupyöriä, niin vastaavasti meillä voisi olla samanlaisia pikkukinner-sähköautoja, joita voi siitä niin kuin vuokrata. Juhana Vartiainen, olisiko poliittinen itsemurha ehdottaa, että Helsingin niemellä kielletään yksityisautoilu kokoomuslaiselle? En mä tiedä, eikä se mua kiinnosta. Mä oon valmis tekemään kaikkea, mikä on järkevää, mutta tässä on mua viisaampia nyt tässä rivissä, mutta tämä taloustieteilijän näkökulma on kuitenkin yleensä se, että tämmöiset reunaratkaisut, nurkkaratkaisut, että kielletään jotain kokonaan, on helposti tehottomia. Et onhan se parempi, että ne hinnoitellaan oikein, oli se sitten polttomoottori tai punainen liha, niin kaikki pitäisi musta hinnoitella sen niin kuin päästön mukaan ja sitten tämä homma hoidetaan pienimmillä hyvinvointitappioilla, jos siinä käytetään hintamekanismia, koska silloin joku, joka erityisesti rakastaa punaista lihaa tai joutuu ajamaan autolla, voi sen tehdä ja kärsiä nahoissaan sen kustannuksen, mutta me saadaan kuitenkin se sama vaikutus aikaan, että musta hinnoittelu ja markkinamekanismi on kuitenkin todennäköisesti se tapa, jolla me minimoidaan ilmastonmuutoksen hallinnasta aiheutuvat kärsimykset ihmiskunnalle. Mä en tiedä, täällä on nyt onko Oras, joka näistä ymmärtää ja mulla on pikakommentti tähän, että periaatteessa toi olisi hirveän hienoa, jos meillä olisi 50 vuotta tai 100 vuotta aikaa, mutta jos meillä on niin runsas 10 vuotta aikaa, niin ollaanko me 20 vuotta nyt säädetty Euroopan ETS tämmöistä päästökauppamekanismia? Se meni alun perin ihan puihin, eikä se sieltä oikein ole koskaan kunnolla herännyt henkiin. Se on hirveätä tuunaamista nämä perinteiset. En kiellä sitä taloudellista optimointia, mutta nyt on niin kiire, jolloin ollaan enemmän tämmöisessä poikkeuksellisessa tilanteessa. Lyhyet kommentit, olkaa hyvä. Joo, no tässä, mä en tiedä, tarkoititko kontekstuaalisesti sitä myös, että missä alueella tätä katsotaan. Niin, minä katson sitä Euroopan unionissa, ja Euroopan unioni on, painakaa mieleen, yli 20% maailman bruttokansantuotteesta. Ja nyt taloustieteellekin kysymys. Luuletko, ettei meillä ole mitään mahdollisuutta ohjata markkinaa, joka on 20% Euroopan maailman bruttokansantuotteesta säätelyllä? Ja me olemme sen tehneet. Joulukuussa jo nykyinen hallitus, joka ei pitänyt siitä numeroa täällä, on osallistunut päätöksentekoon, joka on siis jo päätetty, että 6 vuoden päästä joka 5 Euroopan unionin markkinoilla myytävä uusi auto täytyy olla vähäpäästöinen tai päästötön. Ja vuonna 30 35% uusista autoista. Mä en ymmärrä tätä poliittista ilmatilaa Suomessa, että näistä ei kerrota. Meillä ei niin kuin nosteta riemuun tätä säätelytyökalua, joka meillä on, joka on niin iso harteiltaan, että pystyy vaikuttamaan globalisaation suuntaan. Et kun tänne vaaditaan ne uudet autot, niin niitä saattaa mennä muuallekin. Ja me saatetaan vielä pelastaa eurooppalainen autotalous tässä samalla. Sitten kun tämän sanoo muille, että 6 vuoden päästä joka 5. ja puhut tästä asiasta vaikka lukioissa, niin tiedättekö mikä on kysymys? Miksi vaan 35%? Miksi EU tekee säätelyä, että 65% saa olla korkeampia päästöjä? Eli niin kun on tämä talouspolitiikkaa tai yhteiskunta tai ilmastopolitiikkaa, niin meillä on näitä työkaluja, mitä käytetään, mutta jostain poliittisista vaalikevät syistä, niin näistä vaan tulee julisteita katujen varsille ja
ihan hassua. No niin, sääntelyn riemua on tässä koettu. Oras. Mä oon Juhana kanssa samaa mieltä siitä, että first best maailmassa päästöjen hinnoittelu on se toimivia ja tehokkain ratkaisu. Mutta siinä second best maailmassa, jossa mekin joudutaan operoimaan monia sellaisia tilanteita, joissa se ei riitä. Ja energiatehokkuuden edistäminen on ehkä klassinen esimerkki siitä, että energiatehokkuusinvestoinnit tyypillisesti olisi nykyäänkin hyvin taloudellisesti houkuttelevia jo nykyisillä hinnoilla. Mutta niiden tiellä on muita esteitä ja silloin tullaan tähän sääntelyyn. Meillä on säännelty rakennusten energiatehokkuutta ja niin kuin Mippe puhui, autojen energiatehokkuudesta ja päästöistä ja sillä saadaan muutoksia aikaan. Yleisemmin ohjauksesta palaisin tähän kiireeseen. Jos halutaan isoja muutoksia, pitää tehdä isoja päätöksiä. Jos riittää se, että sieltä täältä prosentti vähennetään yhtenä vuonna ja 2% toisena vuonna, silloin pärjätään pienillä muutoksilla. Mutta me ei olla enää siinä tilanteessa, vaan me tarvitaan isoja päätöksiä, joilla päästöjä leikataan nopeasti. Kimmo. Kyllä, siis päästöjä täytyy leikata nopeasti ja sen takia täytyy miettiä keinoja, millä päästöt alenee nopeasti. Ja on iloinen, että Miia-Petra nosti esille tämän EU:ssa tehdyn päätöksen, millä kaikkia autovalmistajia velvoitetaan tuottamaan vähäpäästöisempiä autoja. Suomi halusi vielä kunnianhimoisempaa aikataulua, kun emme sitä saaneet läpi, niin teimme sitten Suomessa erikseen tällaisen Green Dealin autoalan markkinoille tuojien kanssa, että meillä mennään nopeampaa tahtia alas päästöistä. Ei tästäkään varmaan hirveän paljon puhuttu. Mutta sitten tullaan siihen, että kieltääkö joku vuonna 2030 jonkun tyyppinen auto. Kuin paljon se mahtaa vähentää ensi vuonna 2,7 miljoonan suomalaisen auton päästöjä, jos vuonna 2030 tulee joku kieltovoimaa? 0%. Sen takia tarvitaan tälle olemassa olevalle autokannalle niitä uusiutuvia polttoaineita, joita käyttämällä saadaan välittömästi päästöjä alas. Sähköautot tulee, ne tulee ja jyrää, kun teknologia on kypsää, mutta myös ne kärrit, jotka kulkee meidän teillä tänä päivänä ja bussit myös, niin täytyy saada vähäpäästöisiksi. Ja siksi täytyy mennä laajalla rintamalla päästöjä alas uusiutuvilla polttoaineilla, mukaan lukien biokaasu ja sähköisellä liikenteellä. Janne Hukkinen, miltä tämä kuulostaa ympäristöpolitiikan professori? Tällaiset siirtymät mä ymmärrän, mutta mä sanoisin silleen, että mä olisin varovainen näitä uusiutuvia. Että siinä pitää aina nykymaailmassa tarkkaan kuunnella, mistä aineista ne tehtäisiin ne uusiutuvat polttoaineet. Se on yksi juttu. Ja sitten toinen ongelma, että me ollaan niin vaikeassa tilanteessa, että me pyritään sitä hiilinegatiivisuutta saavuttamaan, niin se ei niinku riitä tavallaan enää se, että se joskus kasvaa takaisin, vaan että me ollaan tilanteessa, jossa me ei saataisi oikein enää polttaa. Polttaminen ylipäätään, minkä tahansa asian polttaminen ei ole hirveän hyvä juttu. Ja siinä mielessä niinku politiikkakannalta mä mielelläni näkisin, että asetaan näitä pysäytyssääntöjä. Että jos joku politiikka otetaan mennä, että jos me ruvetaan nyt biopolttoaineita, niin siinä hyvin herkästi luodaan infraa, joka ylläpitää itse itseään, sillä on polkuriippuvuuksia. Ja ne pitäisi, jos me halutaan, että se on väliaikainen ratkaisu, niin se pitää niin kuin tehdä säännöt, joilla se varmistetaan, että se loppuu johonkin mennessä. Ihan analogisesti joku, että tuulivoimaa ei kannattanut loputtomiin subventoida. Se on juuri näin, se kannattaa tehdä. Että nämä on siirtymävaiheita. Kimmo, lyhyesti. Siis nyt aletaan päästä asian ytimeen, juuri siirtymävaiheita. Ja sen takia, ei kun sanoinkin, että esimerkiksi sähköteknologia, se tulee ja jyrää, mutta se, että tarvitaanko biopolttoaineita, uusiutuvia, edistyviä polttoaineita jossain vielä sen jälkeen, kun autot kulkee sähköllä, niin kyllä tarvitaan. Niitä tarvitaan muun muassa lentoliikenteessä, niitä voidaan tarvita meriliikenteessä. Ja tämä on aivan oikea huoli, että onko uusiutuvat polttoaineet, mitä maailmalla käytetään, kestäviä. Sen takia olemme Miia-Petran kanssa hyvässä yhteistyössä hallitusten ja Euroopan parlamentin kautta säätäneet kestävyyskriteerit, jotta kaikki se uusiutuva, mitä käytetään, täyttää tietyt kestävyysvaatimukset ja vähentää aidosti päästöjä. Se on tosi tärkeä pointti. Oras. Jos halutaan isoja muutoksia, pitää tehdä isoja päätöksiä. Jos palaa tähän liikenneesimerkkiin. Meillä on ei niin kauhean erilainen maa naapurissa Norja, jossa jo selvästi yli puolet kaikista myydyistä uusista autoista on sähköautoja. Ja se on tehty sillä, että johdonmukaisesti vuosien ajan valittu, että me halutaan siirtyä sähköiseen vähäpäästöiseen liikenteeseen. Biopolttoaineet, hyvä osaratkaisu lyhyellä aikavälillä, mutta meillä on kovin rajallinen määrä kestäviä biomassalähteitä globaalisti. Ja ne pitäisi kohdentaa sinne, missä se tarve on suuri. Lentoliikenteeseen, meriliikenteeseen ja raskaaseen liikenteeseen. Jos näin tehdään, niin kovin paljon ei enää henkilöautoihin jää jäljelle.
Joo, mä haluan ottaa vielä Janne Hukkisen kanssa yhden vähän toisen tyyppisen asian esille, koska hän on siis ympäristöpolitiikan professori. Ja me päädyttiin puhumaan Hukkisen kanssa mielestäni kiinnostavasta asiasta, nimittäin demokratiasta ja ilmastonmuutoksesta. Jos me ei ratkaista tätä kriisiä ikään kuin demokratian keinoin, niin edessä on siis poikkeustila, eikö niin? Ja meistä monet tietää, että poikkeustilassa otetaan käyttöön autoritaariset otteet. Niinpä ilmastonmuutos on myös demokratiakysymys. Ja me kaikki tiedetään, että ikään kuin poikkeustilassa valtaa pitää harvat. Eli yleensä ne, joilla on valtaa ja vaurauttakin ja resursseja. Janne Hukkinen, voiko ilmastokriisi johtaa sellaiseen tilanteeseen, jota me ollaan totuttu ajattelemaan ikään kuin sotatilana? Aika lähelle. Ei ihan sotatila, mutta kyllä mä sanoisin, että jos lukee IPCC:n raportteja ajatuksella, niin kyllä ottaa siihen rinnalle suomalaisen valmiuslainsäädännön, niin sieltä hyvin nopeasti aukeaa se, että miten se tietyillä sektoreilla, joilla todetaan, että tämmöiset poikkeusolot vallitsee, niin valta siirtyy valtioneuvostolle ja eduskunnalle, niin kuin päättävät hyvin tiukkaan sen, että kuka saa tehdä mitä tässä yhteiskunnassa. Mulle se on sellainen skenaario, että mä jotenkin toivoisin, että siihen ei mentäisi. Ja siitä olen ajatellut tämän demokratiakysymyksen, että mielestäni, jos me haluamme tehdä näitä muutoksia semmoisen runsaan 10 vuoden sisällä, näitä radikaaleja rakenteellisia politiikkauudistuksia, niin se merkitsee sitä, että jos me tähän asti olemme tottuneet tällaiseen niin kutsuttuun liberaaliin demokratiaan, joka korostaa yksilön vapauksia, niin olemme kenties liukumassa, ja meidän olisi kenties syytä liukua tämmöiseen niin kutsuttuun republikaaniseen demokratiaan, joka ei viittaa Yhdysvaltoihin puoluepolitiikkaan, vaan sellaiseen demokratiaan, joka niin kuin korostaa yksilövapauksien edelle tämmöisen yhteisen hyvän. Ja se merkitsee herkkiä asioita nykyiselle demokratialle. Se merkitsee sitä, että päätöksiä pitäisi pystyä tekemään yli sukupolvisesti, ainakin yli vaalikausien, hyvin pitkällä aikavälillä, joka sitoo poliittisten, demokraattisesti valittujen poliittisten päättäjien toimintavapauksia, kun ikään kuin peritään jotain. Se merkitsee lisääntyvää asiantuntijavaltaa. Se on hyvin herkkä kysymys, että asiantuntijat menisivät mukaan sinne poliittiseen päätöksentekoon. Mutta kolmanneksi se mun mielestäni edellyttää sitä, että tämä tämmöinen osallistuminen, joka on tärkeää organisoida yhteiskunnassa, varmistaa se, että se säilyy se demokratian fiilis, niin se pitää jotenkin tehdä hyvin systemaattiseksi ja rakenteelliseksi. Tehdä niin kuin, että se ei ole sellaista huutelua tuolla sosiaalisessa mediassa, vaan että se on hyvin niin kuin jotenkin jäsenneltyä, että siinä tavoitellaan näitä yhteisesti sovittuja tavoitteita. Kiitos Janne. Tämä olkoon puheenvuoro ikään kuin sen puolesta, että ilmastokysymykset ovat oikeastaan ihan mitä tahansa kysymyksiä. Ne ovat elämänkokoisia kysymyksiä äärimmäisen monella tavalla. Mutta hyvät poliitikot, mennään itse asiassa nyt, hypätään täältä niin kuin vähän ylevästä korkeasta demokratia-ajatuksesta niin arjen tasolle. Mä luulen, että me kaikki oletetaan ja lähdetään siitä, että meille kaikille täällä ilmastokysymykset ovat tärkeitä. Ja nyt meitä kiinnostaisi se, että millä tavalla teidän puolueenne eroavat siinä, että minkälaisia keinoja haluaisitte ottaa käyttöön tämän kriisin torjumisessa, jotta emme luisu esimerkiksi autoritaarisiin malleihin. Eli kysymys, aloitetaan vaikka täältä päästä. Mikä on se konkreettinen muutos, jonka suomalaiset ja Suomessa elävät näkevät arjessa, jos sinun puolueesi linjaa tulevalla hallituskaudella ympäristöpolitiikkaa, ja puhutaan nyt vaikka kansallisesta tasosta, vaikka olet parlamentaarikko, että mikä erottaa teidät muista? Eli koittakaa vähän hakea sitä, että mikä erottaisi teidät niistä naapureista. No ihan konkreettisesti mä sanoin jo tuohon alkuun, että meillä on tärkeää tehdä tämä myös sosiaalisesti kestävästi, että tämä ei enempää hajoita suomalaista yhteiskuntaa köyhiin ja syrjäytyviin ja sitä kautta tuo entistä enemmän sitten yhteiskunnallista syrjäytymistä ja levottomuutta. Että se täytyy rakentaa sisään. Ja mitä se tarkoittaa konkreettisesti? Mä luin kokoomuksen veron korotuksen sähköveroon, ja sitten samaan aikaan mä olen lukenut tutkimusta, että mikä on tasapuolisin tapa vähentää energiaköyhyyttä tai puulta, niin olisi sähkövero vieminen nollaan. Tutkitusti pienituloiset taloudet maksavat suuremman osuuden tuloistaan sähköstä kuin suurempi tuloiset. Ja tällaisia niin kuin ajatuksia, että en tiedä, onko kaikki puolueet käynyt läpi niitä ehdotuksiaan oikeudenmukaisuusperiaatteesta. Ja se on niin kuin se meidän tavoitteellisen tiukan ja
tieteeseen perustuvan ilmastopolitiikan 2030 vaikein kohta, että siellä puhutaan oikeudenmukaisesta siirtymästä. Kun et laitetaan tämä korkealle ilmastopolitiikan tavoite, niin myös oikeudenmukainen siirtymä. Ja silloin siinä tarvitaan tätä äsken puhuttua korkealta tasolta yhteiskunnallista otetta, että ei jää pelkästään niin kuin yksilön valintoihin ja mitä yksilö voi tehdä. Niin kyllä ainakin näen muita puolueita Suomessa, jotka eivät muista tätä eurooppalaista yhteistyötä ja sen mahdollisuuksia ohjata myös sitten markkinaa. Ja sitten konkreettisia keinoja nähdään, että työsuhdeautoja on Suomessa yli 200 000. Onko mitään ohjausta niissä, että ne ohjautuisi kestävämpiin tai teknologiaa kehittäviin tai Suomen autoteollisuuden kasvattamiseen? Meillä tehdään tällä hetkellä sähköbusseja, latausinfraa, sähköakkuautoja ja olisi vielä mineraalia hyvin käytettävissä puskea sitä kokonaan eteenpäin. Eli otetaan tämmöinen tieteen perustuva, mutta samalla myös osaamista ja niin kuin teollisen muutoksen kautta kaikki nämä sektorit aika laajasti mukaan, että yksittäisiä keinoja yksin ei riitä, mutta että niin kuin yhteiskunnallinen päämäärä ja visio on se 35 hiilineutraali Suomi ja sen takana ollaan luvattu seistä. Oras Tynkkynen. Vaalien alla monet tiedotusvälineet ja kansalaisjärjestöt on tehnyt puolueiden välisiä vertailuja ilmastopolitiikasta, ja niissä kaikissa vertailusta riippumatta lopputulos on sama, eli vihreät ja vasemmistoliitto erottuu kahtena harvalukuisena puolueena, joka on valmis menemään pisimmälle ilmastotyössä. Mistä se konkreettisesti koostuu? Se koostuu valmiudesta ottaa käyttöön Suomessa lentovero samaan tapaan kuin vaikka Ruotsissa, Norjassa, Isossa-Britanniassa ja Saksassa. Se koostuu valmiudesta verottaa ruokaa ilmastopäästöjen perusteella. Se koostuu valmiudesta ajaa alas turpeen käyttö energiantuotannossa. Se koostuu valmiudesta kieltää jollain aikavälillä uusien fossiilista energiaa käyttävien polttomoottoriautojen myynti. Ja se koostuu valmiudesta myös harkita sitä, että pitäisikö meidän kohtuullistaa meidän hakkuumääriä, jotta ne olisi yhteensopivia meidän luonnon monimuotoisuustavoitteiden ja meidän ilmastotavoitteiden kanssa. Kiitos. Kimmo Tiilikainen, keskustalainen ilmastopolitiikka. Kuten sanoin, niin aloitteesta me syntytään 8 puolueen yhteinen kanta, ja se on hyvin pitkälle menevä, kunnianhimoinen, hyvä. Ehkä se, mikä keskustan erottaa ja mikä ensi vaalikaudella alkaa näkyä, niin nuo kivihiilikasat alkaa kadota. Hiilenpolton lopettamisesta Suomessa on vuodesta 1990 lähtien puhunut yksi jos toinen puolue, no nyt se sattuu tapahtumaan. No sitten jos mietitään uusia päätöksiä, niin ehkä keskustalaisilla toimijoilla, pidin tästä Jannen sanasta ylisukupolvisuus, on nimenomaan tällainen sisäänrakennettu jonkunlainen taju uusiutuvien luonnonvarojen kestävästä käytöstä ja siitä aikajänteestä, mikä siihen aina liittyy. Ja emme pysty tätä ilmastonmuutosta pysäyttämään, ellemme myös niin kuin pitkäjänteisesti korvaa uusiutumattomia uusiutuvilla materiaaleilla. Fossiiliset energialähteet täytyy jättää maankuoren alle, niitä ei saa sieltä pöllytellä. Eli tämän kaltaisia juttuja. Sitten tämä suuruusluokka. Onko joku noista eri mieltä? Onko joku täällä näistä asioista eri mieltä? En tiedä, mutta otetaan nyt yksi konkreettinen ero. Arvostan Oras Tynkkystä äärimmäisen pitkälle. Ja nyt sitten tämä ajatus siitä, että eriytetään vaikka arvonlisäverokannat erilaisella ruualla. Sehän perustuu niin kuin markkinatalouden oppeihin, että jos jotain verotetaan vähän kovemmin, niin pitkällä jänteellä se vaikuttaa ja näin. Mutta sitten jos mietitään sitä, että se avaus, minkä itse tein viime viikolla, että metsitetään nyt alkuun 35 000 hehtaaria eniten maatalouden päästöjä aiheuttavia turvepeltoja. Se pystytään tekemään muutamassa vuodessa, sen vaikutus on konkreettinen, päästöjä vähenee liki 1 000 000 tonnia. Se on niin kuin aivan eri luokan toimi kuin se, että korotetaan vaikkapa nyt sitten joidenkin tuotteiden arvonlisäveroa. Se vastaa muuten se päästövähennys tästä turvepeltojen metsittämisestä sitä, että 1 000 000 suomalaista siirtyy kokonaan kasvisruokavalioon. Eli täytyy olla järeitä keinoja. Ja sitä pikkasen mietin, että kun SDP:kin on innostunut tästä, että korotetaan ruoan arvonlisäveroa, keskusta ei halua korottaa ruoan arvonlisäveroa, koska se pienituloinen eläkeläinen tai työtön siinä kaupan tiskillä, kun miettii, että jaaha, nyt jauhelihapaketti maksaa vähän enemmän, mutta lenkkimakkaraa, kun se on pelkkää jauhoa, niin saa halvemmalla, niin eihän siinä ole päätäkään häntä.
Ei, tässä nyt on kaksi tota faktantarkastusta Kimmo Tiilikaiselle, että ei ole pitkä aika ollut samassa vaalissa. Olit viimeksi ministeri, niin oli eri kuin nyt olet ehdokas, koska nyt on tullut kaksi epätarkkaa kohtaa. Suomessa ei ole kukaan puolue kieltämässä niin kuin polttomoottoreita kerätä kadulta niitä käytössä olevia autoja. On en ole väittänytkään niin. Joo, mutta sä sanoit, että miten vaikuttaa, jos nyt liikkuvat kadulla kielletään. Ei vaikuta mitään, niin kuin kukaan ei ole kieltämässä olemassa olevien autojen käyttöä loppuun saakka. Sitten toinen, jos sanoit, että te, jotka on nostamassa ruoan arvonlisää veroa, meillä on nyt kauheasti käyty tätä meidän ehdokkaita ympäri Suomea, lyödään lihaverolla niin kuin vierasta sikaa, mutta todellisuudessa meidän ohjelmassa sanotaan, että katsotaan voitaisiinko käänteisen arvonlisäveron tuotannolla tai niin kuin kehittämisellä löytää myös niin, että alennettaisiin ilmastolle hyvien tuotteiden hinta. Ikävä oli lukea tänään uutisista, että miten nyt ensi vuodelle nousee ruoan hinta erityisen paljon kasviksille, ja koska on ollut huonot vuodet. Eli ei tämä niin kauhean stabiili ole, ja me ajateltiin, että voitaisiin alentaa, jotta ohjataan makrotaloudesta. Täällä täytyy yliopistolla voida keskustella makrotaloudesta, eikä yksittäisen ihmisen niin kuin ruokakassista pelkästään. Kimmo, lyhyesti ja Orassi, sitten meillä on kuulematta vielä Juhanan ja kokoomuksen mieli linja. Hyvin keskustellaan makrotaloudesta, ja Miia-Petra, haluan tarkentaa. Sanoin, että jos ensi vuonna päätetään, että polttomoottoriautojen myynti loppuu vuonna 2030, niin kuinka paljon se vähentää ensi vuonna päästöjä? 0 grammaa. Mutta se totta kai se vaikuttaa vuonna 2030. Mutta jos halutaan, että päästöjä täytyy vähentää nopeasti, niin silloin ne tällä hetkellä liikenteessä olevat autot pitää saada päästämään vähemmän. Ja jos tänä kesänä nuoret pannaan istuttamaan puita, niin montako grammaa se tänä vuonna vähentää päästöjä? Kyllä ne vähän jo kasvaa, mutta ei mennä. Montako grammaa? Miljoonan ihmisen verran. Täällä on varmaan metsätutkijoita, jotka osaa sanoa sen. Uskokaa tai älkää, me mennään. Hiilinielut kyllä mainitaan tässä salissa. Se on seuraava keskustelu. Oras, ja sitten Juhanan visioihin. Kimmo taisi yrittää kommentoida vihreiden politiikkaa, mutta toki hyvä kuulla myös SDP:n näkemyksiä siitä. Sä oot lukenut meidän ohjelmanne. Kimmo ehkä otti myös kantaa SDP:n politiikkaan tahtomattaan, koska mä oon ymmärtänyt, että SDP on esittänyt tätä kestävän kehityksen arvonlisäveroa. Mä jättäisin ehkä Juhanalle ekonomistina sen pohdiskelu, että kuinka järkevää työkalu arvonlisävero on juuri tämän kaltaiseen ohjaamiseen. Mutta mä ehkä tarttuisin oikeastaan vain tähän ajatukseen, mistä Kimmo puhui, että laitetaan ihmiset metsittämään ikään kuin vaihtoehtona sille, että pyritään taloudellisella ohjauksella vähentämään ruokailun päästöjä. Meillä on ilmastokriisi, meidän pitää vähentää päästöjä nopeasti ja paljon. Ja me ollaan aikaa sitten ylitetty se vaihe, jolla meillä oli ylellisyys, että valitaan, että istutetaanko puita vai vähennetäänkö ruoantuotannon päästöjä vai tehdäänkö jotain muuta. Meidän pitää tehdä kaikkia näitä mahdollisimman paljon ja mahdollisimman nopeasti. Jes, me mennään keskustelua eteenpäin. Mä tiedän, että te olette lähdössä samaan tilaisuuteen tämän jälkeen. Te voitte jatkaa, Orasi Kimmon, tätä keskustelua sen jälkeen. Sitten, Reetta, pakko saada kommentoida. Sitten kun te olette päässyt sopuun, niin voitte tulla tiedottamaan tänne. Laitatte someen, niin me luetaan, mikä on. Juhana, kokoomuslainen niin, ilmastopolitiikka arjen näkökulmasta. Siis, ja nyt teet eroa. Mä en tunne riittävästi kokoomuslaista ilmastopolitiikkaa. Mä sanon, mitä mä oon itse mieltä. Vartiaislainen ilmastopolitiikka. Yleensä siis, niin kuin Orasi tässä vihjaa, niin arvonlisäverokantojen eriyttäminen on todennäköistä eikä viheliäinen keino hyvinvoinnin kannalta. Mutta mä tarjoaisin taas tätä taloustieteellistä näkökulmaa, että nämä ohjauskeinot olisi yleisiä. Ja nyt mä opin tässä, että on niin kiire, että ne pitää olla lähes nurkkaratkaisuja. Ja olkoon sitten niin, mutta silti sen pitäisi olla lähtökohtana, että annetaan kotitalouksien ja yritysten sopeutua siihen säätelyympäristöön, jonka poliittiset päättäjät luo. Joo. Kai se mun naiviin mieleeni, kai se tarkoittaa sitä, että tulevaisuudessa lentolippu olisi kalliimpi ja punainen liha olisi kalliimpaa. Ja tietysti mun favoriitteja olisi se, että lopetettaisiin nämä kamalan tuhlailevat maataloustuet EU:ssa. Mutta sitten jos mä voisin yhden lisänäkökulman tähän tuoda, niin se on se, että ei nyt ripustettaisi tähän ilmastonmuutosasiaan kaikkia muita henkilökohtaisia agendoja. Kun mä olen nyt käynyt poliittista keskustelua, niin mä tapaan ihmisiä, joiden mielestä ensin pitäisi siirtyä perustuloon ja lopettaa talouskasvu, ja sitten voidaan ryhtyä hoitamaan tätä asiaa. Ja kyllähän tämä oikeudenmukaisuusasia, jonka Jari Niemelä tässä totesi, siinähän se on globaali iso juttu. Se ei ole mikään
kysymys siitä, että onko täällä 300 euron perustulo, vaan se on se, että joutuuko ehkä 100 miljoonaa ihmistä Bangladesista lähtemään. Se on sitä globaalia oikeudenmukaisuutta ja sitä me voidaan joutua ratkomaan, mutta mun harras toiveeni olisi, että kun me tätä asiaa ratkotaan, niin pidettäisiin katse pallossa, eli maapallossa, eli tässä itse asiassa. Ja olisiko ihan hyvä ensimmäinen approksimaatio, että yritettäisiin hoitaa tämä niin, että ei liitettäisi siihen minkään suuntaisia tulonjakotavoitteita, vaan koitettaisiin nyt hoitaa tämä ilmastoasia, eikä siirtyä sosialismiin siinä sivussa. Kimmo, ole hyvä. Joo, ei siirrytä. Kimmo haluaa siirtyä. Ei siirrytä sosialismiin, siinä kannata Juhana. Monesta muusta voidaan olla... Muistakin ehkä samaa mieltä, mutta haluan niinku Oraksen kanssa käydä tämän asian nyt tässä läpi, koska tiedän, että emme ole tästä edes eri mieltä. Nimittäin Oras, jos kuka tietää, mikä on päästöjen ja nielujen ero. Ja tämä ehdotukseni siitä, että 30-35 000 hehtaaria kaikkein runsaspäästöisimpiä turvemaita metsitetään, ja samalla pohjaveden pintaa nostetaan, vähentää radikaalilla tavalla maatalouden päästöjä. Se ei ole nielujen vahvistamistoimi, vaan päästöjen vähentämistoimi. Ja sitten istutustalkoita jokainen voi pitää omassa puutarhassaan just niin paljon kuin huvittaa. Se ei ole tässä ehdotuksessani minkäänlainen pointti. Hyvä. Nyt teidän suosikkiasia, eli punaiset ja vihreät laput. Kimmo niitä jo yhdessä edellisessä paneelissa oikein toivo, että mitä onko täällä vaalipaneeli, jossa ei ole punaisia ja vihreitä lappuja. Nyt on. Hyvät ystävät, nämä itse asiassa tuosta Oraksen puheesta nappasin. Uutta ydinvoimaa vai ei? Eli uutta ydinvoimaa, kyllä uutta ydinvoimaa on vihreä, eikö niin? Voitko sä tarkentaa edes sitä Suomeen, kun äsken puhuttiin globaalisesti? Puhumme Suomesta nyt. No ei me varmaan enää tarvita niitä. Mistä mä sen voin tietää? Yes. Lentovero, ja nyt puhutaan edelleen kansallisista päätöksistä, eli lentovero. Ehkä mä voisin jopa. Yes. Muutuilla. Välitön kielto turpeen energiakäytölle. Joo. Välitön. Minä vuonna. No hyvin. Nyt teidän täytyy tulkita sitä, että mikä vuosi on välitön. Sieltä tuli Tiilikainenkin valitsi värin. Saako vastata? Nyt on kommenttikierros. Se alkaa täältä. Se alkaa täältä. Kukkinen, ole joo. Hyvä. Minulla on lentoveroon. Mä haluan vähän laittaa asioita perspektiiviin. Mä synnyin 50-luvun loppupuolella ja siitä on tutkimus, että 50-luvun loppupuolella niin oli se edellinen kerta, kun Suomi on ollut hiilineutraali. Sitten mä googlasin vähän, niin lentolippujen hinnat niin kuin nykyhinnoissa, nykyarvoon siirrettynä, ne oli 10-kertaisia. Silloin oli. Nyt. Silloin oli 10-kertaisia. Eli siis, jos me tarvitaan hiilineutraalisuutta, tämä on tämmöinen tosi epätieteellinen, että hiilineutraalisuutta, niin oletteko valmiita semmoinen 500-1000% lentoveroa? Silloin hyvä. Oli Finnairin monopolikama. Hyvä kysymys. Juhana aloittaa. 500-1000% lentäminen kalliimmaksi. No siis, jos joku mulle osoittaisi, että se olisi nyt erityisen tehokas tapa. Mähän olen valmis kaikkeen, mikä on järkevää, mutta toi kuulostaa aika paljolta. Kun mä olen lukenut kuitenkin näitä Niklas Sternin raportteja ja muuta, niin en mä siinä saanut semmoista kuvaa, että lentolippu kallistuisi noin paljon. Siis tämän ilmastonmuutoksen hoidan pitäisi, sehän nirhii niin kuin kai muutamia prosentteja talouskasvusta lähivuosikymmeninä, mutta toi kuulostaa yliampuvalta, että se tuohon Stern oli menisi. Ennen puolitoista asteen. Semmoisia ne professorit on, koko ajan jotain yliampuvia. Sittenhän se pitää tehdä, mistä minä tiedän, en mä ole tehnyt laskelmaa. Juhana mä kannatan kaikkea järkevää. Juhana valmis kaikkeen, mikä on järkevää. Otetaan se linjaus. Kimmo Tiilikainen sanoi, että ei lentomerolle. Lentoliikenne, jos mikä on sillä tavalla kansainvälistä toimintaa, että siinä se ohjaus täytyy olla kansainvälisesti. Ja kannatan sitä, niin kuin itse asiassa meidän puolueiden yhteisessä linjauksessa on, että lentoliikenne kytketään entistä vahvemmin päästökauppaan ja sitä kautta lähdetään niitä päästöjä rajoittamaan. Ja siihen ei aika huonosti sopii sitten tämmöinen kansallinen lentovero, ainakin niin korkea, että sillä olisi oikeasti merkitystä. Että mieluummin mennään tuon kansainvälisen ohjauksen kautta lentoliikenteen päästöjenkin. Sehän on itsestäänselvä. Se täytyy olla EU-ratkaisu tietenkin. Mä nyt lähdin siitä. Oras.
Ei alkuunkaan itsestään selvää. Kansainvälinen ohjaus on aina se ensisijainen lähestymistapa, mutta me valitettavasti usein joudutaan odottamaan vuosikymmeniä ennen kuin kansainvälisesti tai edes EU-tasolla päästään yhteisymmärrykseen. EU:ssa kaikki veropäätökset tehdään yksimielisesti, mikä tarkoittaa, että kun yksi Luxemburg tai yksi Malta sanoo, että ei käy, niin EU ei pysty tekemään mitään. Ja sen takia meillä ei ole varaa odotella EU- tai kansainvälisen tason päätöksiä. Kansallinen lentovero on käytössä Ruotsissa, se on käytössä Norjassa, Saksassa, Isossa-Britanniassa ja monessa muussa maassa. Ja hyvä muistaa, että minkä takia niitä lentoveroja tarvitaan. Sen takia, että lentämistä tuetaan nykyään valtavasti. Meillä on kansainvälinen sopimus, joka estää verottamasta lentoliikenteen polttoainetta samaan tapaan kuin muita polttoaineita. Meillä ei veroteta, makseta arvonlisäveroa kansainvälisen lentoliikenteen lipuilta. Ja sen päälle me vielä tuetaan yhteiskuntana erinäisin tavoin lentokenttien rakentamista yhtä sun toista. Ja tästä seuraa se, että kaikkein saastuttavin tapa liikkua lentäminen, sitä rokotetaan taloudellisesti kaikkein vähiten. Paljon vähemmän kuin vaikka junalla matkustamista. Ja lentovero on yksi, ei täydellinen, ei ainoa, mutta yksi tapa puuttua tähän epäreiluuteen. Oras Tynkkynen, henkilökohtainen kysymys. Milloin olet lentänyt viimeksi? Ehkä joulukuussa. Kiitos. Mietitään. Viime yönä tulin Strasbourgista, enkä kerinnyt junalla, että se oli minun henkilökohtainen. Olen ymmärtänyt, että Euroopan parlamentti kompensoi näitä jotenkin. Mutta tämä oli hyvä, Juhana, kannattaa käyttää Sitran asiantuntijaa silloin, kun hän Sitran asiantuntijan käytettävissä. Me olemme käyttäneet, kiitos Oras, yhteistyöstä Sitran asiantuntija-aikana, kun me kirjoitimme hallitustavoitteita, me olemme tehneet tätä tiedeyhteisön kanssa. Meillä lukee tässä SDPn ilmasto-ohjelmassa, että me selvitetään lentoveron käyttöönotto, mutta oma kantani oli siinä, että sitä kannattaa jo ottaa juuri äsken kuulelta perusteilta. Ja sitten tämä niin kuin Eurooppa-tason toiminta, että ei me tehdä mitään ennen kuin Euroopassa toimitaan. Saattaapa olla, että meillä on kesällä 3 pohjoismaista sosiaalidemokraattia pääministereinä pohjoismaista ja mahdollistaa aika monenkin asian yhteen isommalla lekalla eteenpäin viemisen, koska siellä niin ei ole sitä jotain Eurooppaa, jota jossain joku tekee. Jos siellä on 3 pääministeriä, 3 hallitusta, joilla on enemmän näkemyksiä yhdessä, niin niitä voi olla, alkaa niin kuin laittamaan eteenpäin. Mutta mulle tietenkin lentovero Suomessa ei tarvitse olla 1000%, mutta se tarvitsee olla niin, että siitä jotain hyvää rahaa tulee, jolla voi tehdä jotain järkevää, vaikkapa liikenteen ratainvestointeja, jotka jälleen kysentää vähentävät lentämiseen, koska pääsee tunnissa Turkuun ja tunnissa Tampereelle, ja mä oon päässyt näihin neuvottelemaan eurooppalaistakin rahaa mahdollisesti 30%. Lainsäädäntö on nyt valmis, nyt tarvitaan enää rahat. Ja sitten toinen on tietenkin, että me ollaan saari, joka taas ei voi katkaista suomalaista sivistyksellistä yhteyttä Eurooppaan, että liikkumisen verottamisessa ja maksullisuuden lisääntämisessä on myös tämä kokonaisyhteiskunnan näkemys. Miettikää, mitä tapahtuu eurooppalaiselle keskenäisymmärrykselle ja suvaitsevaisuudelle, jos me jotenkin lopetetaan kokonaan matkustaminen. Et mä myös haluan nähdä siitä jotain. Siellä valmistautuu jo demarivaltaa. Mielenkiintoista. Nyt on koko Hyn vuoro. Missä on henkilö Hy? Ole hyvä. Kysymyksesi. Joo, kiitoksia paljon. Tosiaan tässä on tämmöinen pieni pohjustus alkuun ja sitten tulisi kysymys. Eli Nuorten agenda -ilmastokokouksen julkilausuma tuli ulos 2.3. Lausuman on allekirjoittanut 20 suurinta nuorisojärjestöä, jotka edustavat yhteensä satoja tuhansia nuoria. Nuoret vaativat radikaaleja ilmastotoimia. Ilmastonmuutos ei odota parempia taloudellisia aikoja tai uusia innovaatioita, vaan rakenteellisten muutosten toteuttaminen on aloitettava heti. Lausumassa nostetaan esiin nykyisen talousjärjestelmän ja ilmastonmuutoksen ratkaisemisen välillä vallitseva ristiriita. Lausumassa vaaditaan muun muassa hiiliveroa, kestävämpää ruokajärjestelmää, ympäristökasvatusta sekä järeitä lainsäädännöllisiä keinoja ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi. Maapalloa ei siis voida pelastaa nykyisen järjestelmän puitteissa. Kysymykseni on kaksiosainen. Ensinnäkin toivoisin kyllä ei vastauksen kysymykseen, onko puolueesi valmis laittamaan ilmastonmuutoksen torjunnan talouskasvun edelle. Sen jälkeen haluaisin kuulla, millaisia lainsäädännöllisiä muutoksia puolueen on valmis tekemään ilmastonmuutoksen sitä nyt vaatiessa. Ja, kiitos. Minä puutun sen verran, että me otamme lainsäädännöllisistä muutoksista esimerkin. Eli nyt me otamme tiiviit vastaukset. Eli ensimmäinen, onko puolueesi valmis laittamaan ilmastonmuutoksen torjunnan talouskasvun edelle? Tiedän, kuinka paljon pidätte tästä kysymyksestä. Ja kyllä. Ja sitten lainsäädännöllisiä muutoksia. Aloitetaan sieltä Juhanan päästä tällä kertaa.
No semmoiset, jotka on järkeviä. Tuo hiilivero nyt saattaa olla semmoinen, mutta en mä ymmärrä, miksi pitäisi jotenkin niin kuin ajatella, että talouskasvu ja siis ehkä nämä ilmastonmuutostoimet, ne leikkaa pois talouskasvua, mutta jos ne on välttämättömiä, niin sitähän ne tehdään, mutta eihän kasvu sinänsä ole ristiriidassa ilmastonmuutoksen torjunnan kanssa, koska se perustuu kuitenkin enemmän jo henkisen pääomaan ja tähän kokonaistuottavuuteen, että mä en osta tuommoista analyysiä vaan. Mutta kuten sanottu, lainsäädäntötoimet, joilla ilmastonmuutos pysäytetään, niin totta kai ne on järkeviä. Kimmo Tiilikainen. Sain olla ottamassa vastaan tätä nuorten ilmastokokouksen viestiä, ja silloin siinä puheessani totesin, että osa nuorten vaatimuksista on hyvässä vauhdissa ja osa on pahasti puolitiessään niin Suomessa kuin Euroopassa. Ja sen takia se perusvastaus on, että meidän täytyy tehdä enemmän ja nopeammin. Tietysti vaikuttavimpia keinoja lainsäädännössä on ne, mitkä koskee koko EU:ta ja mieluummin koko maailmaa. Ja esimerkiksi tämä hiilivero, mikä EU:ssa toteutetaan päästökaupan kautta, niin sitä päästökauppaa täytyy tiukentaa ja sitä täytyy laajentaa kattamaan suurempi osuus EU-päästöistä. Se on vaikuttavin toimi Euroopassa lainsäädäntörintamalla ja sitä ajamme. Sitten jos mietitään, että no mitä voidaan kansallisesti vielä tehdä. No okei, siellä on noin 7 puolueiden yhteistä toimenpidettä, mutta yksi, mikä on noussut ihan tässä viime aikoina, niin itse hätkähdin, kun tuli tämä raportti, että vuoteen 2050 mennessä Suomesta saattaa metsäpinta-alaa vähentyä 350 000 hehtaarilla sen takia, että rakennamme ratoja, teitä, asuinalueita, muuta infraa ja vielä pellon raivausta on. Ja tämähän on mahdoton tilanne, kun meidän pitäisi pystyä kääntämään metsäpinta-ala kasvuun, niin samaan aikaan infran rakentamisen alle jää todella merkittäviä alueita. Ja se, että täytyisikö tähän kansallisella lainsäädännöllä ryhtyä pistämään jonkunlaista maksua, millä sitten pystyttäisiin kompensoimaan se metsäpinta-alan häviäminen. Oras, yksi lainsäädännöllinen muutos oli toiveissa. Suomessahan melkein kaikesta säädetään lailla, esimerkiksi veroista päätetään verolailla, joten tämä lainsäädännölliset muutokset ei vielä rajaa tätä keinovalikoimaa kauhean paljon, mutta nostaisin esiin lattiahinnan päästökaupassa päästöoikeuden hinnalle. Sillä on saavutettu Isossa-Britanniassa historiallisen suuri ja historiallisen nopea päästöleikkaus. Ja se tarkoittaa sitä, että kun meillä on EU:n päästökauppa, josta aivan oikein Hukkinen totesi, että se ei ole toiminut riittävän hyvin tähän asti, me voidaan korjata sen ongelmia myös kansallisesti. Mieluummin yhteispohjoismaisesti, mieluummin yhteiseurooppalaisesti, mutta sitä odotellessa voidaan korjailla myös kansallisesti. Asetetaan kansallisesti päästöoikeudelle riittävän korkea hinta. Se ohjaa välittömästi toimijoita leikkaamaan päästöjä. Kiitos. Mia-Petra, tiiviisti. No joo, tämä päästökaupan ohjaava merkitys on tärkeä ja voin vain kertoa, että ei ne ihmisten mielipiteet muutu, kun ne lähtee täältä Euroopan parlamenttiin, vaikka täällä aina sanotaan, että tarvitaan globaali tai eurooppainen ratkaisu, mutta ihan samat puolueet äänestää sielläkin näitä tiukempia kehityssuuntia vastaan, vaikka muistatte, että yli 20% maailman bruttokansantuotteesta on tarpeeksi isot hartiat toimimaan, eikä aina odottamaan globaali ratkaisu. Mä ottaisin tämmöisen yhden ihan konkreettisen esimerkin. Meillä jokainen, joka asuu kerrostalossa, tietää kuukauden vesimaksun. Ja se on vielä hirveän poikkeuksellista, että sitä säädeltäisiin kulutuksen mukaan. Kuitenkin me tiedetään, että talojen energiakäytöstä keskimäärin 40% menee lämpimän veden lämmitykseen. No, ei auta mitään, että käyt lyhyemmän suihkun tai harkitset veden lämmityksen määrää. Ja meillä mittarointi kuuluu jo pakollisena uutiin taloihin, mutta ei ole asunto-osakeyhtiölakia, jossa velvoitettaisiin sitä seuraamaan. Niin näillä niin kun teoilla saatetaan yhtäkkiä päästä aika helpolla. Ihmiset voi osallistua, me voidaan säästää energiankulutusta, me tarvitaan vähemmän sitä tuotantoa, jota sit pitää tehdä päästöttömästi. Eli vaikkapa asuntoyhtiö, sanoitte, että kaikki on ilmastopolitiikkaa, niin asuntoyhtiölakikin on ilmastopolitiikkaa. Hyvä, kiitos.